Tää vittu. Oho, sehän lähti laukalle. No tuota se on, kun asetta ei pelkää helvetti. Kun en jaksa että kun on ase kourassa, niin en jaksanut nytte. Dani, kuulostaa Nyt en vaan yksinkertaisesti jaksanut enää sitä, että kun ollaan niinku pyssyt kädessä, niin juostaan ja... No joo. Saaks me ottaa tosi Ei vaan jaksa enää. Sun jamppis, kun se kanssa menee kans aina vittu semmoseksi sekoiluksi. En tiedä se enempää. Oletko sinä ostanut poliisiauton? Toivottavasti en. Tiedätkö minkä takia? No. Koska ne on paskoja. No joo, toi ihan totta. Mutta onko sulla kauppakirjaa tai jotain? No ei mulla kyllä oo. Niin Valitan. sä vaan haet se. Kyllä. Mä Anna annan sille käteistä. Ilman mitään allekirjoituksia. Kyllä. Varu, siellä on puuma. Sata. Meinas nää. Tuu äkkiä sisään, siellä on tuo saatana musikokoinen katti perkele. On minä kapo, jahtotko se kuule sinua? No kuule, kyllä se siinä naukus siihen malliin, että katso Ei sitten helekkaan, kohta on late suussa. Täällä on se Bugatti. Ei sille perässä pysy saatana homma hävittäjä. Ei kattokaa. Kyllä. Oliks tää Vittu. Siis täällä pitäisi olla pikkusen kovempi kulkuisia nämä autot. Aja päin sitä, niin loppuu se ajelu pärkälä. Sinä on kalampe. Varmaan nappasi Harrisi. Ole hyvä, me aloitetaan. Kuule, aika kärkästä kielenkäyttöä häneltä. Tuo oli aika kärkästä kielenkäyttö. Mikäs tuo oli? Mie kuulu mitään. Mie kuulu mitään perkele. Kaittua sitten ladottaa ja Tuo haukku meitä semmoisella nimityksillä, että kuule heikko hermos ja hirvittelee. No ehkä tuo on hyvä, että mie kuulu. Juu, ei viitti edes toistaa oikein. Tuo on Joo, hyvä. tuo ei kannata. Oikein hyvä, että mie kuulu. Tuolta pitäisi tuosta hyvästä. Vaan pääsee hengestä. Tiedätkö, se herättää kysymyksiä ihmisissä. No, kyllä herättää itse. Niin siis joo, siis kyllä. Mä ymmärrän, että sussakin. Sen takia mä haluaisin keskustella, tiedät sä, et saa niinku kaikki nää... Mitä mä nyt oon tää... Tuon näköinen punainen on. Tän meidän Häiritynyt. Arkoshortsin kaa tässä jutellut, niin mä sanon... Ei mua seurannut kukaan tänne. Kuvan, että mikä homma. Mikä homma, mut siis mä mietin vaan, että niinku... Miten se Losten... Levästi tuu sisällä. No niin, haisi. Moi moi, Heili. Ahai työ. Katto haisi. Hallo. Hypätä. Se on tuo kohta kuullamme, missä on ne tehtävät ja priorisoiminen. Onko toimitus saapunut? Ois pitänyt mennä tonne pelle, ois pitänyt avata mikkilinja. Mikä vitun toimitus? Ne helvetti. No ne ruokat. Onko se volttikuski hengissään? Joo, täällä alkaa pian olemaan valmista nämä lähetykset. Krivetis tuolla penkeilläkö? Niin. Noniin. Oi joo. Mie en saa tulla. Jaa, onko sinä suututtanut sen? Ei voi sanoa, pitäis tulla yön. Kuulehan nyt. Eikös nyt oo yön saata? Nyt sinä soitat sille satanaa pomolles ja sanot sille, että se kämppä tulee nyt. Minä päästä tosta Jyrkin kohta vapaaksi, niin jumalauta sulla ei oo enää käsiä. Ei se näköi. Läski tummu mako. No niin. Joo. Eikä näin kaukaa, Pekka, ampukko me osu ainakaan.
Ja tuleeko päälle? Kato. Joo, mennä. Joo, renkaat siitä vaan puhki. Mä otin eturenkaan. Otetaanko toinenkin eturenkaan? Niitä on kaikki rengas vielä. Arska sekä Ville, viedään kamarille, aseet aivan hirveet, puukot sekä kirveet. Tuppi sekä tappiri haatui puukkoihin Pasille, toisiltaan hengen aikoi riistää, vaikka se kumpikin kiistää. Vittu mikä? No niin, pistähän solmu. Kattas se minun värty kuule. Mitä siinä Jyrkki hyppää? Mene siinä pois helvetti kuule minun värty paikalta kuule nyt. Mene takapenkille. Joo, tuo takapenkille. Perkele, tuli minun värty. Nyt se teki sen taikatempun. No se teki. Otetaan tää hetki. Oliko tää nyt kumpi? Oliko tää se kompaslokki vai F8 kuitti? Mitä vittu? Se taikatempulle kerran katsoi Taikurin Luttista, niin se taikatempun nimi on F8 kuit. Tuo on aika hyvä. Joo, se on. Siis mitä vittua se tarkoittaa? Varmaan joku pingonumero tai jotain. Se voi olla. Vuorista Lisbetti. Hei, miten menee? Pitää itse kirjoittaa tätä. Mitä? Taikatempua. No minä odotan hetkisen. Joo, niin. Aina kun rupee ahittamaan. Tästä pihalta ottaa. Joo. Sanoin. Noniin. No niin. Käydään se sitten tyhjentämässä jossain. Joo. Pori. Olitte muutenkin paskoja, niin teki itse siellä helvettiin. Tiedätkö mitä? Jyrkkä. Konehuonekin. Ei, tämä en kuule, en kuule. Ei tosta jo 2 minuuttia. Näytäkö minä sinun mielestäni narkomaanilta? No Voin sanoa, että minä en oo mitään muuta kuin popperia vetänyt joskus. Jos sanotaan ihan rehellisesti, velipoikakaan ei näyttänyt narkomanille, mutta kuoli huumeisiin. Minä ymmärrän sen, mutta minä en oo velipoika, minä oon sinun ystävä. Isolla Yllä, isolla S:llä, isolla T:llä, isolla Ä:llä, isolla B:llä, isolla Ä:sillä kanssa. Ystävä. Laske ase! Osoittaa aktiivisesti aseella. Kopteriakin osoitetaan täällä usealla aseella jahat. Kapui. Tämä pitää olla kyllä melko veleho ajamassa meidän ajamalla päässä karkuun. Oi! 10-4. On 10-4. Jatka vaan. Kavalkia turpaa kiinni. Pitäisikö toi itekin lähteä vankilaan? Nyt poistu. Taisin no joo. Siinä... Perkele, no, niin kuin sinä näet, niin minulla on kato haarojen välissä tämmönen Totta hyppykä.
Me katson vielä yhden poliisin ajaa mereen. Ei onnistunut, saatana. Ei vittu onnistunut, saatana. Ei vittu, nyt ottaa ton venne, mikä minun piti ottaa. Voi paska. Voi paska.